hampurilainen. Dukehampurilainen. Se... aito ja oikea. Ei vittu. En voi uskoa tätä todeksi. Voin spoilata, että... Saanko itse asiassa en spoilata? Tapaamme täällä... No joo, spoilaan, että me tapaamme täälläkin. Aivan uuden Veikkosen. Ihan piakkoin. Siellähän se on. Tankki. Tuo on ihan sairaa tosta. Mitä vittua? Ei meisseli, mitä vittua niitä on kaksi? Vittu. Kato tästä! Tää loppuu ammukset. Okei. No joo, ammutaan. Ohi! Vittu mä oon huono tässä pelissä nykyään. Katotaas. Ohi! Tule alas! Kari! Kari! Tuoksuuko täällä kahvi? No, ei kai! Ah, kuole! Miksi vitussa se ei kuollut? Okei. Dede. Nyt vituttaa. Nyt vituttaa. Vittu. Vittu. Nyt minä en kuole. Saatana. Vittu. Mennään eikä meinata. Missä? Tässä. Ime persettä. Vittu, nää on perseestä. Älä tule sieltä. Niin. Kannattiko vittuilla Dukelle? Nyt. Ai se kuoli silti. Niin. Tätä paskaa minä en syö. Ei, nyt ne tankit huomas. Et mä oon tää. Hei, mitä vittua, mistä toi tuli? Dididididip. Joo. Terve. Terve tulemas. Nyt. Huuuuh! Ai johon mulla freezeri. Ei perkele näitä! Eikö ei mulla panoksi? Et saatana. Noni. Think smaller. Älä. Mä tiedän, että sä voit kutistaa mut. Mä mieluummin kutistan itteni. Tallennan. Ai paska! Mun jalka puutu. Noni, missä se on? Tässä. Tällainen hieno kikka. Okei. Se nyt sit ei ollukkaan niin... hieno. Okei, ei mennä heti. Ootellaan vähän. Noni, nyt! Hop! Hop! Joka tästä! Noni! Se oli. Sellainen suoritus. Hei, muistaaks mä väärin vaan, onks täällä joku... onks täällä joku... salari? Jossain hyppi johonkin helvettiin tässä.
Mitäs? En minä muista. Täällä oli joku salarku. En nyt löydä sen. Ihan sama. Jatketaan matkaa. Otetaan se tosta. Ah, sit tuleekin val... Tää on tää. Oi, piipupummeja. Hei. Jotain puuttuu. Aa, täällä ei olekaan RPG:t muuten kuin multiplayeris. No ei sitten. Hei. Damn, I'm looking good. Oh yeah. Okei, okay, nyt. Mihin vittu mä oon nyt menossa? Tänne. Ei! Vittu näitä. Hui, hitto! Mistä toinen? Mistä nää kaikki aina tulee? Jee, yeah. Hei saatana, Expander! Expanderin panoksi. Miten mä voin käyttää sen? Ei mulla oo vielä Expanderia, en mä voi käyttää sen. Expander on ihan saatanan eeppinen ase. Tosta aukesa. Jaa. Mitä tosta aukes? Hyppään suoraan sinne. Oli taas niin vakuuttava esitys. Mitä vittua? Aha, ei sitten. Jaa. Ui, perse. Mitä paskaa? Mitä paskaa? Älkää tulko mun lähelle. Tallennus. Kyllä. Otas. Miten vitus mä otin tosta osumaan? Where is it? Jaa. Ihan sama. Jaa. Mikäs vittu se siellä? Siellä oli sellaisia poikia. Sinne ei pääse. Nobody messes with my meat. Täällä on tapahtunut hyrmöitä. Ui, saiskeli. Shit happens. Paska tapahtuu. Mä en oikeesti halua kuolla. Kyllä. Kyllä. Se on koira ja... Anteeksi vaan, mut minä alan kyllä kissa ihmisiä tota... Enemmän, että tuota... Hei. Jee. Yeah. Niin, jatketaan matkaa. Hui, saatana! Ei perse! Vittu noin järsyttäviä. Joo. Mä oikeesti kuolen. Miten mä selviin niistä tankeista? Miten mä selviin niistä tankeista, jos tollaset paskat jo tappaa? Niin. Ne tankit on saatana tuolla ulkopuolella. Who wants some? Miten mä selviän niistä? Dude. Ai vittu, niitä on 3. Vähän tuntuu, että mä en edes selviä niistä. Mitä vittu on? Tulee sisälle. Okei. Okay. Tää on mielenkiintoista. Mulla 27 HP. 3 tankkiä, saatana. Menee tää vittu näinkin. Tää saatana ampuu. Daddy! Sinä meni. Aha, sit ei jääny mitään. Daddy! Otatkos tästä? Hehehehe, mitä? Mitä vittua? Just kun mä sain tuhottua noin... Vittu.
alkaa jo vituttaa tää. Oikeesti. Vittu kuole. Noni. Sitten vielä se yksi. Noin. Nyt. Tallennetaan. Taas niin hito vaikeeta. Hei. Itse asiassa niin joo. Mun ei olisi tarvinnut tehdä noille mitään. Sinne meni. Itse asiassa mä... Joka tapauksessa mä nyt menen käymään kyllä täällä. Koska... Onko mulla haulikos? On. Vittu. Mä haluan HP:ta, mä haluan HP:ta, mä haluan HP:ta. En niinkään halua tappaa noita vihollisia, vaan mä haluan HP:ta. Koska seuraava kenttä on helvettiä, jos ei ole HP:ta paskassa. Miks tää luo enää? Ei sitten. Se oli siinä. Se oli... Jaha, ei ollutkaan. Vittu. Noniin, hoi. Jos. Siinä oli alkuperäinen Duke Burger. Seuraavassa jaksossa tavataan. Nyt väsyttää liikaa. Seuraavana menemme supermarkettiin. Jo eli... Shop and Bag tiedossa. Ensi kertaa, hyvästi. Paskat. Let's rock.